12-vuotisena hän astui riviin. Tiensä aina kulki kunniaan, iloisiin mieliin kärsivään. Hän kylmä nälkää haavojaan, munisein armahin, munisein armahin. Isämme kantoi salasta taakkaa koko elämänsä ajan. Hän oli käynyt sotaa 5 vuotta ja kokenut kylmää, nälkää ja kuoleman uhkaa. Emme me lapset käsittäneet hänen traumaansa, koska ei hänellä näkynyt mitään sodan arpia päällepäin, vaan hänen arpi olisi sisällä oleva tuska, joka myös heijastuu tänäkin päivänä meihin lapsiin ja vieläpä meidänkin lapsiin. Tämä on kertomus vain yhdestä rintamasotilaan kohtalosta. Sanonut tämäkin, että minun lapset mie en toivo, mutta jos ne askeleet he kulkee, mitkä heidän isänsä on kulkenut, no he tietää paljon enemmän. Joo, kyllä. Minusta tuntuu, että nämä minun lapset, nämä ei tiedä elämästä oikeastaan mitään. Tämä on kaikki, niin kuin sanotaan teillä, niin kuin ylenpalttista. Ei tiedä köyhyydestä, eikä mistä tuommoisesta vaikeasta elämästä. Joo, ihan totta. Jotka mie on kaikki nähnyt. Joo. Niin kuin äitiskään sanoo vastaan, eikä ei usko ensinkään minkälaista se on, ei ole sillä itse. Ei se vastaamallakaan, ei. Eikä ne uskokaan, se arvellut, että se valehtuu. Mutta ei ne ole valehellut yhtään. Se vielä tuli niin yllättäen, kun minä olin kyntämässä siellä pellolla ja Kovanen toi minulla sen määräksi. Ja minunhan piti sinä iltana, kun minun piti ollut aikaa yhtään. Niin muista tuntuivan 2 oli aikaa, kun se piti lähteä. Ei kun junaa ja sitä me mentiin sillä junalla. Mikä se nyt on? Purettiin sitä junasta ja nyt kun se on jo silloin niin salloa piti, että sitä junasta piti hyvin salloa ulos päästä ja ryömimällä sinne mehtään. Joo. Sielläkö te saitte sitten ne varusteet? Ja... Eihän niitä varusteita, minulla oli kaikki ne, mistä koosta lähti, ei ollut kuin kokardi vaan. Mikä se kokardi on? Se tässä siinä hatussa, sekin siviilhatussa, vilttihattuhan mulla oli. Niin. Se sulla on niin kuin kotikamppeet siellä. Kotikamppeet, ihan niin kuin koosta lähti, ei mitään muita kamppeita. No aseita, mitä aseita sinä sait? No silloin ollut, kun se vanha venäläinen kivääri silloin. Venäläinen kivääri? Mitä milloin ne saaneet niitä. Niin. No sitten kun Piitsyötä lähdettiin, niin sitä mentiin sinne Hyrsylän mukaan yhtä. Joo. Ja sitten kun jo mentiin, niin siellä valotalot ja se oli ihan Tullimereenä siellä se, jotka oli siellä olleet, niin ne pani jo tulleen, mutta meidät veivät siihen Hyrsylän mutkaan. Ja sitten siihen majoituttiin ja siihen sitten ruvettiin vuottelemaan, milloin se venäläinen sieltä tuli. Niin, te teette hyökkäämään ruvemaan. Ja sitten yöholttoja ja Silvänosen kanssa joku sinne kulkuvartiossa ottaa eteen työnnetty, joka nyt on, missä se joukkue oli, siitä on noin 100 metriä sinne, jossa myös se Silvänosen kanssa. Ja aamusilla sitten aurinko nousi ja venäläiset läks tulemaan ja tuli ihan mustamaan. Sitten
Ja sanoi sille Silvennoiselle, että no mikä siihen on, kun ne vissiin nukkuu, kun ne ei aamuja nyt tullut ihan lähelle. Että Silvennoiselle, että minä käyn kahtomassa, että ne nukkuu, että herätte, että nehän kohta tullut. Ja minä määnin siellä ei näkynyt eristä siellä. Ne oli jättänyt Ne teidät. oli lähtenyt sieltä jo karkkuun, kun näkivät, jotta ne tuli. Niin. Ja minä menen sinne takaisin Silvennojalle, minä sanoin, että ei siellä näy ketään. Ja minä sitten siinä istuttaa tuumittaa, no mitenkään tästä nyt myö päästään, kun ne oli jo 50 metrin päässä oli jo Venäjällä, eli siinä oli semmoinen aukke, niin lähellä oli siinä. Mutta nekään ei tiennyt, kun ei mitään liikettä eikä vaukkasta kuulunut, niin ne käveli siinä niin kuin ne arvelivat, että hän tiedä loukkaakettaan. Niin minä sanoin, että tässä on mitään muuta mahdollista, tässä on muutama lipas laskettava meidän, että ne painautuuhan ne siihen hankkeen, kun alkaa tätä. Niinhän ne varlipasta pyyhkästiin. No silloinhan ne oli siellä. Silloin vieläksi. Ja Silvennoinen jäi siihen kun vieläksi siihen monttuutta mieleksi eilen ja siellä lähti jäljellä ja kun minä juoksin sitä valokkuun myötä sitten, niin kun venäläiset aukas tulee, niin kun siinä on tuota korkein närvi. Niin. Kun juoksin, niin minä katsoin, niin se katkoi kuin saksilla mitä närveen lakkoja. Ja minun se kasin ihan siinä kun Joo. se jalka. Ja minä juoksin sinne ja Silvennoinen on siinä kellettää näin ikään kuppeellaan siinä polun varassa ja verta tulee. Ja minä sitä näin ikään nyvin ja nostelin ja se oli ihan kuin ja minä arvelin, nyt minä jäi yksin. Ja niin kuin jäi. Vähän minä läksin sitten siitä menemään, minne heitettiin ne sukset ja siihen ja lähden hiihtämään sitä peltoa myöten sinne aukkiin yli sinne, mistä tultiin. Tiesihän minä, että tänne päin. No nyt kun se niin hiiä siihen puoliväliin peltui, sinne se talo on jo valo. Ja sitten pääsi siihen, niin se takkoo pää huutaa, että elää jätä. Niin mä arvelin, kuka siellä nyt on vielä, kun se sanoo elää jätä. Vaan minä vaan kiireellä rupesin yrittämään, että se olisi ryssät, jotta ne puhuu suomia niin kuin oli. Joo. Se sitten huusi, jotta elää jätä tuota häntä ja sittenhän minä tunsin, että tämä on ihan Silvennoinen iä. Sitten minä seisatuin ja se Silvennoinen tuli. Hiihtää sieltä perästä. No sitten minä outoin ja hiihettää se pelto ylinä. Sitten ne oli jo nämä meikäläiset siellä vastassa. Ne oli ruvennut sinne vastaan ja ne rupeaa sitten meitä ampumaan sieltä ja minä huudattu, että älkää No olihan ne nekin sitten talokunnit, että näähän on. Kun nyt kun 2 tulee. Niin ei ne sitten eikä meihin sattunut. Minä olin siellä maantiellä ja juokse sitten sitä. Ja se tie oli miinutettu. Ja minä juoksen siitä. No sitten ne kun tuossa oli joku porukka siellä vastassa, ne huuti minulle, että älä juokse, kun se tie on miinotettu, vai eihän minä sitä tajunnut, minä vain juoksin eikä sattunut jalakkaan. Ja minä pääsin pois ja niitä paljon jäi sitten sinne, kun se löi sen.